teissä puheenvuoroissa. Täällä on kaikenlaista. Täällä on paperit lentää. Ymmärsin, että täällä olemme puolueiden edustajina, emme henkilökohtaisesti. Olen tiennyt, että Mauri Pekkarinen eduskunnassa on puhunut edelliselläkin vaalikaudella, jopa ministerinä ollessaan, siitä, että pitäisi saada progressiivisia veroja lisää, pitää saada pääomaveron progressiivisuus, pitää nostaa pääomaveroja ja niin edelleen. Onko hyvin? Kyllä. Tämä hallitus on sen tehnyt. Mutta kun teidän puolueen puheenjohtaja, siis puolueen äänellä, puhui veropäivässä, veronmaksajien keskusliiton veropäivässä, että tarvitaan 7,8 miljardin sopeutus. Kyllä. Kummallinen tulkinta. Teidän ministeri äsken jakoi samaa viisautta tuolla. Anteeksi, kun eduskunnan istuntosalissa edustaja Pekkarinen muille huomauttaa, että saatte puhua, niin ole hyvä. No. Teidän puolueen puheenjohtaja totesi, että ei verokorotuksia, koska veroaste on liian korkea, vaan pitää tehdä tämä koko paketti menoleikkauksella. Puolueen puheenjohtaja totesi, että pitää aikaistaa tätä. Kun hallitus ei tee lisäsopetusta, niin teidän puheenjohtaja oli tämän, mitä vielä tänä vuonna. Nyt menee vähän sisäpiittoiseksi, niin palautan taas tämän keskustelun sille tasolle.